Sammu jo. Sammuko? Vittu. No vittu sitten palaamaan. Vittu. Väistä. Vittu saa vittu pahaa. Toihan vittu. Ihan sama vittu. Ei jumalaa. Laitetaan YouTubesta. Ei, missä on happea? Pääsipä nyt YouTubeen. Vittu pää. Mitä vittu en ikinä oo tehnyt tälleen? En oikein jo paljon kaasua pois se viittä. Osaa, kokeile lyökö vielä. Hei, tuolla palaa punaehtoisena joku tuolla. Hei, onks kellään pihteitä? Se oli se, mikä sitten palaa. Antakaa pihit. Ei saa vaan. Pihit!